tärkein juttu. Me ollaan jo liian pitkään puhuttu siitä, että meidän pitää saada dialogia aikaiseksi. Nyt tää herras nyt meillä on mahdollisuus dialogiaan! Te ette pilaa sitä! Ole hyvä, Matias! Jumalauta Kiitos. Teitä on ihan hirveästi ja te ootte vihaisia. Kaikki tässä maassa on ollut ihan hirveän paskana viimeiset 5 päivää. Mun puoluekaveri Olli on valitettavasti suututtaan oikkamoisen määrä ihmisiä. Saanut pelkäämään ihan jumalattoman määrä ihmisiä. Yksi puoli siitä porukasta, joka pelkää, saattaa olla täällä. Mut sitä vastaa yksi toinen ihan yhtä peloissa oleva porukka. Toi huuto ei ihan oikeesti hirveästi auta. Ei se auta siihen yhtään mitään, mutta antaa mennä, ei se haittaa. Mä antaa sen takia, että mä oon yrittänyt viimeiset 8 vuotta, kun mä oon käynyt tätä keskustelua, kuunnella molempia osapuolia. Se ei oo hirveän helppoa. Mä oon yrittänyt ymmärtää niitä syitä, että miksi ihmiset pelkää. Miksi ne leimaa toisiaan? Mä en tykkää siitä, että ihmisiä leimataan. Te ei ihan oikeesti kantsuu pitää 5 sekunnin paussi, sillä te haluatte kuulla tän. Mä en tykkää siitä, että ihmisiä syytetään sen perusteella, että mitä jotkut muut on tehnyt. Mä en pidä rasismista. Se on vasten mielestä. Mä sanoisin mutta tässä kohtaa, mutta mä en sano. Mutta-sana ei tule. Ihmisiä pitää kohdella ihmisinä siitä huolimatta, mistä tulee. Riippuu siitä, että keitä he on, minkä ikäisiä he on, mitä sukupuolta he on. Me ei olla etnisyyksiä. Me ei olla vanhuksia eikä me olla nuoria kakaroita. Me ollaan ihmisiä. Kiitos kaikille. Ihan hirveästi. Kiitos tästä. Täytyy antaa kaverille kuitenkin